No niin, morjesta taas. Tuohon kuormaajaan tuli mukavasti kommentteja teiltä, kiitos siitä. Ja itsekin tässä on nyt pähkäillyt vähän, että mihin tässä nyt päädyn lopulta. Ja ajattelin nyt hylätä sen hydraulisen jatkon tästä kokonaan pois. Et muuten on niinku suunnitelma hyvin samanlainen, mutta on se jatko jääpi nyt tuosta. Olisi varmasti tehtävissä, mutta monimutkaistaa aika paljon monta kohtaa. Ja se hyöty nyt, mitä tällä hetkellä on mielessä, niin ei välttämättä ole kovin iso omalle käytölle. Niin päässään nyt tätä eteenpäin työstämään ihan vauhdilla, kun jätän sen tästä nyt pois. Jos se tulevaisuudessa vielä rupeaa ärsyttää, että puuttuu, niin pitää tehdä uusi kuorma ja siinä sitten mitä. Mutta joo, tässä nyt on malliin tehty pieni päivitys. Eli tämä on muuten sama, mutta nämä aisat on nyt tavallaan kiinteänä kiinni tuossa. Tulostin tuommoisen vaan lyhkäisen kiintopalikan. Ja sitten tuo nostosylinteri niin on nyt tähän suoraan tähän vaakapalkkiin tuettu. Miten sen ajattelin tehdä oikeassakin elämässä, että sen saa aika hyvin tuohon vaakapalkkiin näihin käännön tukirauttoihin kyllä kiinni. Sillä sen saa tuon painopisteen mukavasti lähemmäs tuolta eturenkkaita, niin kuin tässä ala-asennossakin, että se ei ole enää ihan hirmu kaukana. Ja tietysti koko liikeradan on tuo painopiste vähän lähempänä. En tiedä, riittääkö vielä siihen nostotavoitteeseen ilman takana olevia lisäpainoja, mutta suunta ainakin on oikein. Ja moni kommentoikin tuosta kauhan kallistuksesta yläasennossa, että se ei ole kovin hyvä, kun ei ole riittävä. Niin tässä nyt näkee sen todellisen tilanteen. Otin tuon pennosmallista tuon sylinterin varren pois, että se ei tuo pultti sitä nyt estä. Niin sen yläasento ihan tarkkaan tässä nyt ei pysty sanomaan, mutta tämä on noin 20 astetta tämä kauhan alareuna. En tietoisesti ainakaan tällä mitään kovin isoja kasoja kuormaamassa, että ei välttämättä ole edes ongelma itselle omassa käytössä ikinä tuo. Mutta tässä tämä reaktiotanko, niin tämä on se, mikä siinä ottaa kiinni. Että jos sylinterissä riittää niin kuin liikevarat mennä syvemmälle, niin tätä pikkusen muokkaamalla, ihan vaikka loven tekemällä tuohon tai tähän vaakapalkkiin, niin saa jo 10 astetta lisää hyvin äkkiä. Että se on niin pienistä radosta kiinni tuo. Et siihen en nyt tässä vaiheessa puutu sen enempää, että tuon saa muokattu jälkeenpäin sitten, jos se siltä tuntuu. Tätä ideaa nyt lähden viemään eteenpäin. Jo varmaan nyt ensimmäinen homma on roijata tuo kuorma ja takaisin tuohon autonosturille ja ruveta purkamaan sitä. Purkkaan nuo kaikki hydraulikat pois tuosta, että saa ruveta tekemään metallihommia, että ne ei tuhoudu siinä. Ja sitten pistän ihan kylmän viileästi vaan plasmalla tuon tuosta kulman kohdalta poikki. Nuo kiinnikkeet, runkokiinnikkeet, hitsan niihin semmoisen väliaikaistuennan, että saan tämän alkuperäisen pitkän keularaudan tästä niin kuin pois. Ja että ne kuitenkin pysyy sitten niin kuin linjassa, miten ne nyt on ollut sillä tukiraudalla, niin pääsee niitä sitten vähän niin kuin hahmottamaan tuohon runkoon, että saa ne niin kuin tähän mallin mukaiselle kohille, että minkälaiset kiinnitysraudat ne niin kuin vaatii. Ja tuossa on vähän mielessä ollut, että jos olisi hyödynnetty noita traktorin kiinnikerautoja. Siinä on kuitenkin pikakiinnike tavallaan tuossa puolessa välin noitten alla. Että jos saisi ne pikakiinnikkeetkin tuohon tehty, niin se saisi kuormaan aika nopeasti irti sitten tuosta eturungosta. Niin katsotaan, saadaanko ne hyödynnetty tuossa kanssa. Siirretään tuo kuorma ja tuohon autonosturille ja ruvetaan purkamaan.
jalkoihin. Leveydestä ei mahtunut tuosta välistä pois. Ja silloin laittaessa, niin muistaakseni taisin nostaa tuolla autonostolla sen verran ylös liinalla, että sai tuon niin kuin alle. Tämä oli paljon kätevämpi, kun otti vaan tosi jalan. Nonni. Pitää ruveta näitä hydraulikkaletkuja purkamaan tuosta. Minun sylinterit jo ottaa pois ja samaan se tuokin sylinteri ottaa pois. Siinä pitää kuitenkin katsoa nuo kaikki tapit ja muut läpi tuossa samalla. Näitähän me mietimme, että jos nämä käyttäisi, kun ne tulee tuohon se vastarauta, silloin kierteet tuolla, millä se tulee kiinni, niin ottaisi nämä tuon rauvan tuolta pois. Katsotaan, että leikkaisiko ihan tuosta myöten. Se on niinku... On siellä jonkun verran rautta, että ottako tuosta vaan poikki nyt alakkuun. Tuosta tietysti tuo kehikko pois ja hitsata tähän tosiaan joku väliaikainen vaakapalkki, niin se pysyisi nipussa tuo nuo kiinnikkeet sitten. Siihenkin pitää ensimmäisenä ottaa nämä putket pois. Tarvitaan niitä vaikka etämmän tuossa. Tässä on purkanut tätä kuormaajaa nyt vähän, niin tuo ei lähde irti. Siinä on päässä tuommoinen nivellaakeri. Se on se nivellaakeri hirttäytynyt nyt kiinni tuohon tappiin. Laakeri itsessään on kyllä väliä. Ei ole vielä lähtenyt. Ja sitten toinen, mikä on tässä kanssa aika tiukassa, niin on tuo tappi. Ensin oli ihan perhänen tiukassa osassa sokka pois tästä ja sen sain lopulta. Mutta tappi ei liiku mihinkään, niin tuo jo vietäisin rälläkällä pois tuosta. Mutta edelleen on, tuo puoli on niin kuin irti. Mutta tämä on se, mikä on ruosunut kiinni. Tämmöisen pienen ulosvetäjän kävin piltemästä, kun on ollut tarkoitus aikaisemmin jo hommata, mutta ei sinne riitä voima. Tai entä voimaa, mutta se aina muljahtaa pois kuitenkin. Vaikka laittaa tuon puristimeen tuohon leukojen välille, että se ei levisi, niin se ei jaksa, se vääntyy johonkin suuntaan. Tuossa ei ole semmoisia kunnon lämmitysvehkeitä, mitä et saisi punahehkun tuon. Tuolla vähän lämmitin, vaan se on melkein, auttaako vai eikö auta, se on, ei riitä näin iso rauttan lämpöteho ennen. Sylinteri onneksi lähti aika helposti tuosta pois, mutta nuo kaksi nyt ahistaa. En tiedä noista muista tapeista sitten, tuolla on vielä alhaalla nuo tapit ja tuollahan on sitten vielä kuusi tappia tuolla ylhäällä. Miten ne sitten lähtee? Nämä ainakin on jumissa. On vähän soikio tuo reike. Ja jonkun verran. Alatapin sain pois, kun laitoin tuon tuohon tunkiksi. Ja hitsasin ison pultin tuohon tapin päähän, johon sitten lekala hakkasin.
No niin, siinä pitäisi viimeiset 6 tappia saada irti. Eli tuolta sylinterin molemmista päästä ja aisojen ylätappi. Tää ruveta noita sokkia mättämään tuossa irti. Ja eilen sain tuosta tuon työkiinnikelevyn pois. Tuo on vielä tuolla kiinni tuo toinen rauta. Siellä on nivellaakeri jumissa vielä tuolla. Tuon sain tosiaan ja nyt laskin tuohon maata vasta, että helpompi hakata noita tuolla. Ja eihän näin helppoja ole. Joo, siinä se taas näkee, miten paljon ruoste aiheuttaa ongelmia. No viimeiset 6 tappia, mitkä oli varautunut tätä iltä mennään paukutellessa, niin kaikki lähti niin kuin pitteen. Ei niin kuin hyvä, kun tuollaisella isolla moskalla olisi tämmöis lyy. Varmus mennyt pikku vasaralla vähän paukutella. Sitten taas tämä, mikä yleensäkin on niin kuin maatavasti ja heinikossa, niin aivan ruosteessa ja hirveä työ. Monta päivää meni ja monta työkalluja. Uusia työkaluja piti ostaa ja kaikkea keksiä ja lämmitellä. Ja joskus se mennä kohtuvilla, harvoin. Joo, nyt tässä pitää nuo aisat melkein sopi plasmalapesta pistää poikki tuosta. Ja sama sitten tuo keulan ympärysrauta leikata poikki, mutta sitä ennen pitää laittaa tuonne pari jotta jämärauttaa hitsata siihen, että ne pysyy niinku linjassaan. Ainakin lähelle linjassaan tuossa, niin helpottaa sitä asemointia tuonne koneeseen. Siitä meni aiset poikki. Yritin tuosta ensimmäistä vuolattua hitsisammon pois, että olisi saanut nuo lätkät irti. Se oli aika alapuolelta tiukkaa hitsattu tuolta. Ja sitten ajattelin, että ei siinä hirveästi kylykkejä ehjäksi mitään olisi voinut periaatteessa hyödyntää. Niin sitten tuolta lätkän vierestä poikki kylmästi molemmat. Siinä on pienet aiset johonkin vielä, jos tarvitsee. Ainakin tuo, mikä tuli mieleen, se puukoura roikkumaan toiseen päähän ja säästyy sen pienen niin kuin ulokke siihen tehty suoraan. Nytpä se on purettuna tämä vähän siisti noita leikkassaamoja tuosta. Ja tuohon tehdä tuommoinen oma ulosvetotyökalu. Ja vielä oikein ostin tosi kovaan pultin ja sitten huomasin, että meillä ei noin iso kuusiokoloa avanta, niin piti vielä hitsata mutteripiehen. Katsotaan, onko siinä tarpeeksi nyt vetoa. Että noin 10 saadaan. Sisammat palautti poikki. Saatana!
Huhhuh, ottelu voitto. Lopultakin lähti. Se ei lähtenyt vieläkään niin kuin kokonaan, mutta lähti kuitenkin. Tätä ei tullut enää kuvattu, kun kesti aika pitkä. Tässä aina joku hitsi saman, jostain napsahti poikki ja lopulta hitsasin kaikki vaan kiinni tuohon ja jatkuvan voimalla ja lämpöä tuohon ja lopulta lähti. Se lähti hajostua kun ei saanut oikein lämpöä kuin tänne ulkopuolelle, niin se nyt on halennut tuo koko setti keskeltä. No, tuo nyt sopii onneksi rälläkellä tuosta vielä pois, mutta oli kyllä tiukassa. Vähän avarsin tuossa halakkeemmaa tai murtummaa ja täälläkin jännästi sinne niin kuin näkyy tuommoinen pikkunen niin kuin ratkeama. Onko se murtunut sitten tuosta hitsi saman vierestä? Toinen puoli sitten kuitenkin on ehjä. Samaa niin kuin tuolla on tuommoinen ihan selvä niin kuin kolo hitsi saman vieressä. Teet kokkella vähän laittaa niihin uutta saumaa tuohon pieleen. Me näistä on niin huolissaan näistä. Nämä kuitenkin tulee tännepä se voima tässä. Sylinteri tulee tuohon. Tämä pitää yrittää saada kunnolla hitsattu nämä aisen ratkeama. Tältä puolelta se on vielä ehjä ja alapuolelta. Kahdelta sivulta tuohon sormiin sormi loppuu, niin siinä alakkaan. Tää kokkella se tuohon hitsata. Tuohon otin rälläkellä pois ja lyhensin tuon kierteen, kun se tuossa päällytten takapahasta, että ottaisi se tuosta jo menneen mutteri. En tiedä, onko tämä niinku irto tappi. Mutta antaa olla siinä, kun se on. Ei se tuosta niinku pyöri joka tappaksi. Tässähän se on laakerit. No niin, nyt on menty sen pisteen yli, ettei kuorma jää ennen raktorin laiteta. Se nyt on purettu tuossa lattialla ja aisat vedetty plasmalla poikki. Siinä on nyt aisat. Tuosta tuon saumon hitsasin. Saa nähdä kestäkö. Ja nuo on nyt poikki. Siihen se nyt on levitelty. Levitelty nyt vähän pienemmiksi osiksi lattialle. Tää nyt hommata näissä on näissä alkuperäisissä tämmönen teräksinen tää holkki. Tää on 50 tää reikä ja 40 tappi. Me pitää vähän selvittää, että mikä tuohon siihen ei käy tuo messinkinen liukulaakeri. Ei ainakaan näyttänyt koko täsmävän, niin pitää vähän miettiä, minkä sen laittaa. Tänne ylös luultavasti laitan suoraan ne messinkiset liukulaakerit, niin homman siihen uuden sen päällysholkin. Ja tuohon päälle varmaan laitan paksulla rauvalla sen tavalla. Se tulee ainakin tuonne, se akselin keskipiste. Ylälaittaa lataan, mihin se on hitsattu kiinni. Katon sillä, niin kun ne, sillä latalla niin kun ne etäisyydet ja linjan. Ja sitten sen jälkeen rakennan tänne tämän lisäaisan tavallaan, niin kun koteloin sen sitten varmaan 5 mm tai 6 mm teräksestä ympäriinsä. Mutta saan sillä päällyslatalla tuohon sen niin kun haettu sen paikan sille holkille. Et nyt on osat purettu ja levitelty lattialla, niin pääsee tuossa vähän suunnittelemaan ja vielä joutuu tietysti purkamaan noita, jos niitä käyttää. Mutta niin kuin tuossakin nyt tuohon aisaston päähän pitäisi saada holokkia ja ruveta noita tappoja ja niiden laakerointia miettimään vähän, että mitä reikäkokoja mulla nyt on ja tappikokoja. Ja sitten, että mitä holokkeja siihen on saatavilla ja vielä järkihintaa. Ainakin noissa, missä on niin kuin vaihtoehtona vielä vaikuttaa tuohon holkin kokkoon, niin pitää suunnitella vähän, että millä se lähtee tekemään.
tuossa tuota, tutun kanssa juttelinkin, niin heillä on jotakin vanhoja tappoja ja halokkeja jäänyt jostain projekteista, niin pitää käydä tässä tutut tuota varastot kaahtamassa, että mitä löytyy sopuhinta niin kuin tavaraa ja sitten sen mukaan vähän ohjata tätä omaa suunnittelua, niin pysyy vielä jollain lailla edes budjettikonneena tämä. Että menee liian tuota, ammattimaiseksi tämä touhu ja kalliiksi. Siitä se hahmottuu pikkuhiljaa tuota mallin mukaiseksi. En tiedä, minusta se on ihan sopusuhtaisen näköinen. Onhan tämä niin kuin tuota, turha jöötitään niin kuin tähän kuormeen kokkon nähden. Tämä tuota, työkalukiinnike ja nämä työkalutkin varmasti, ainakin mitä miettii noita valmiita kuormeja, niissä on tosi pienet niin kuin nuo. Mutta tota, minä nyt halusin tähän tämän vilan sovitteet, kun minulla on noita työkoneita siihen olemassa jo. Ja kerta niin hyvin sattuu, että tämäkin osuu siihen, niin en valita. Se on nyt aika lähelle tota, niin kuin tuo kohta, mitä tuohon malliin vähän hain. Eli ne tuosta tulee vielä pikkusen niin kuin ylöspäin, olisiko se ollut joku 17 senttiä, 20 senttiä, mihin tulee se kiinnityspiste. Ja tota, eli tästä jatkuu johonkin tuohon vielä sitten niin kuin tuo holkki. Tämähän nyt on niin kuin ihan turhaa rauttaa täällä tämä paksumpi osa. Koska täällä tulee olemaan nivelpiste, niin täällä ei ole momenttia ollenkaan. Niin se momentti kasvaa tuonne päin. Periaatteessa tämän palkinkin korkeus pitäisi kasvaa tuonne päin eikä toisinpäin, mutta se nyt kun on tästä tehty, niin ennen oli kaikkein tiukimmilla momentilla nimenomaan tämä, missä oli niin kuin, tai nyt tiukimmilla momentilla, mutta kun se on sauma, niin sinne on saatu tuota hitsisauma siihen mutkaan sitten laitettu mukavasti, niin sen takia se on tämmöinen. Mä en toteuttu mitä järkeä lähteä tuosta enää kaventamaan ja hitsisamman, kun mahtuu olemaan, niin antaa olla. Tuossa nyt on nämä molemmat tota runkokiinnikkeet tuossa nostettu vähän, että miten ne tuonne niin kuin istuu. Tämähän nyt ei niin kuin tämmöisen enää mene mitenkään. Mutta tuossa mitä tuossa vähän mietin, kun tuokin on niin kuin väärään suuntaan. Että tota, jos laittaa tästä nämä niin kuin poikki. Molemmin päin. Ja sitten kääntää niin kuin tämän tota, tänne laittajan, niin kuin, kääntää nämä niin kuin ristiin. Ja sitten sen asentas, että tämä rauta lähtisi tältä ulkoreunasta niin kuin tänne päin samalla kulmalla. Tämä tulisi tänne sisäpuolelle. Ja sitten tota, tämä rauta mitoittaa sen sille, että tämä tulisi tätä runkopalkin sisäpintaan tässä koneessa. Eli kun konetta katsotaan, niin se tulisi tavallaan niin kuin tänne sisäpintaan se pystyosa. Se sitoisi helkkari hyvin tämän rauvan niin kuin kiinni tuonne alapuolelle. Siitä vielä puuttuu palkki. Se saisi sinne kiinni, se yhdistäisi niin kuin nuo palkit. Ja se siitä sitten lähtisi tänne niin kuin ulospäin. Noin 15 senttiä tulee se erotus. Se lähtisi tuosta tänne ulospäin ja tulisi siihen niin kuin ulkolaittaan tuohon. Ja se niin kuin aika lähelle tuota rupesi silleen toimimaan. Eli se lähtisi tuota ulkolaajasta noin ja sitten tuolla tuonne rungon väliin. Niin silloin saisi hyödynnetty nämä paksut rauvat. Ja tuo luultavasti aika lähelle tuohon kulumaan tulisi se niin kuin tuota rungon ylälaita. Niin tuon saisi niin kuin vetää sitä poikki ja hitsata siihen päälle vielä. Ja aika mukavasti jo niin kuin tuolla saisi tehty. Ja sitten katsoo sitten mitä sivuttaisjälkistyksiä siihen tekee sitten kun sen
saa siihen asti tehtyä. Tämmöinen on nyt niin kuin tämänhetkinen suunnitelma tähän, että eiköhän se siitä etene. Sitä en tiedä yhtä vielä, että mikä seuraavan videon aihe on tässä rakennussarjassa. Että voi olla hyvinkin sekaisikin jo video, mutta se nähdään sitten seuraavalla. Siihen asti. Moro!